Tervetuloa tämän videon pariin. Tänään me puhumme meidän ministeristä. Mä oon siis meidän ministerin hater. Tää jätkä, joku 013 pikkumuksu, tekee niinku ihan järjettömiä videoita. Mä en niinku ymmärrä, mistä vanhemmat tää jätkä, mistä tää jätkä on. Tää on ihan vitun pikku lapsi, et pitäis bännää tubesta. Ei tää mutsikaa varmaan edes halua tää lasta itsellensä. Siis kattokaa tää jätkän naamaa. Siis ei mitään järkeä. Niinku paljon tää jätkä on syönyt burgereit. Vissiin joku mäkkärikanta-asiakas. En mä tiedä. Burger Kingin minkä nyt ravintolat onkaan, niin jonkun kanta-asiakas tää jätkä pakko on olla. Ja sit kaiken lisäksi kattokaa tän goofy profile picture niinku ihan oikeesti. Tää jätkä, eikö sä oikeesti keksit parempia profiilepictureita muutenkin? Mitä sä teet? Peetu Akkoslaulu ei ole tough. Tää jätkä on niin choped. Se näkee kyllä tuolta videostakin, mut ei mulla muuta. Seuratkaa mua TikTokissa nimellä MM Hater. Moro.